Moist Criticalissa oli video, joka oli otsikoitu, että maailman kriipyin mies. Ja kyllä se aika iljettävä kaveri olikin, eli hän oli semmoinen tyyppi, joka oli pidemmän aikaa stalkannut tämmöistä naista. Ja sitten hän oli yrittänyt hurmata tätä naista puolelleen esittämällä hänen musiikkia, ja hänen kantansa oli aina ilmeisesti se, että hän muuttaa tämän ihmisen mielen, ja hänellä oli sellainen projekti ja ajatus, että jos se nainen sanoo ei, niin se on vaan väliaikainen ei. Ja sitten kun hän stalkeroi sitä naista tosi ahkerasti ja poliisit tuli sit siihen väliin estämään tätä toimintaa, niin hän esitti, että se nainen ei ollut voinut tehdä rationaalista päätöstä, koska hän ei ollut kuunnellut koko sitä hänen uusinta kappalettaan, ja tämä uusin kappale olisi vähän niin kuin pakko kuunnella, jotta voi olla se validi oikea päätös sille eille. Hänellä ei niin kuin päähän mennyt, että sillä naisella on tämmöinen vapaa tahto, joka näkyy esimerkiksi sillä, että kun tämä kriipikaveri tulee paikalle, niin tämä nainen juoksee pois ja hakee apua, että ei joutuisi väkisin kontaktiin tähän ihmisen kanssa. Ja sitten kun siitä stalkeroinnista puhuttiin, niin hän oli sillä lailla, että se ei ole ollenkaan ongelmallista, koska hyvin monet naiset fantasioivat siitä, että heitä stalkataan, ja sitten jotenkin lietsomatta tämän kaverin puheet meni siihen, miten raiskausfantasiatkin on ihan yleisiä, ja tästä tulee vähän semmoinen, että onko nekin sitten sun mielestä ok ja muuta, että se oli silleen hyvin, hyvin häiriintynyttä. Ja tämä koko tämä tavallaan kontakti tiivistyy siihen, mitä on sellainen mies, jolle nainen ei ole niin kuin persoona ja yksilö, joka tekee päätöksiä, vaan joku, joka on tämmöinen kohde tämmöisille aktioille. Ja miten naiset on suorastaan joku semmoinen resurssi, jota ansaitaan ja joka niin kuin kuuluu kaikille jossain määrin. Ja tämä oli kieltämättä aika kriipyä ja inhottavaa, mutta sitten mulla tuli mieleen, että onko tässä nyt oikeasti tavallaan mitään poikkeuksellista ottaa huomioon siitä, että millä lailla jokainen kristitty suhtautuu jokaikiseen ateistiin. Ei nyt oikeasti jokainen ja jokaiseen, mutta hyvin kategorisella se näyttää. Jos olisi joku Adorno, niin voisi jopa kertoa, että tämä on aika mielenkiintoinen asia nostaa esiin, koska näkemällä analogioita tämmöisen arvokonservatiivisen puolen ja sitten tämmöisen jopa hyvin maallistuneen seksistis-hedonistisen maailmankuvan välille, niin se on kiinnostava, koska se näyttää tavallaan sen, että jos me mietitään arvomaailmaa ja sen rappiota, niin Nietzschet ja muut on ollut aika väärässä puhuessaan siitä Jumalan kuolemasta. Kysymyksessä on aika vähän Jumalasta, ja todellakin Adornolla oli tämmöinen ajatus autoritäärisestä persoonallisuudesta, ja se näyttää olevan tässä se oleellisempi ymmärrettävä elementti, eli tietyn näköisiä käyttäytymispiirteitä alkaa löytymään semmoisista ihmisistä, joilla on taipumusta tämmöiseen autoritääriseen persoonallisuuteen. Ja tässä yhteydessä samanlaisuudet rupeaa itse asiassa pulpahtelemaan esiin melko lailla automaattisesti. Eli jos me ruvetaan miettimään esimerkiksi sitä, että miten tällä kriipillä miehellä on hyvin samanlainen suhtautuminen ajatukseen ja uskonnon vapauteen, niin kuin mitä on perinteisellä fundamentalistisella julistajalla, niin se on oikeastaan aika ilmiselvää. Eli molemmissa tapauksissa se henki on semmoinen, että he kertoo ja he tarjoaa. Ja se vapaus siihen, että sitä ei missään tapauksessa saa rajoittaa, on tosi tärkeää. Eli tämä kaveri, joka yrittää iskeä tätä naista, niin vaikka se nainen itse on kutsunut ne poliisit ja pyytänyt isältään apua, niin kaikki nämä proseduurit, mitkä koskee muuta kuin sitä piinaajaa itseään ja sitten sitä apua tarvitsevaa kaveria, jota stalkkaa semmoinen tyyppi, joka ei tottele eitä, niin ne nähdään pelkästään esteenä. Ihan samalla tavalla, jos laissa on, että ei saa pakottaa uskonnon harjoittamiseen, niin nämä ihmiset kokee tämän valtiollisena puuttumisena sen sijaan, että se jollain lailla kuvaisi jonkun ihmisen vapautta ja oikeutta johonkin. Ja samalla tavalla täällä on paistamassa takana semmoinen asenne, missä vapaa tahto todella on semmoinen, että
anna minä kerron, ja sitten kun minä olen kertonut, niin sinä saat itse tehdä päätöksen. Ja jos päätös on, että hei, sinä suostut tähän minun tahtooni, niin sitten sinä olet sen vapaaehtoisesti valinnut. Ja jos sinä päätät toisin, niin let me change that. Ja tämä on semmoinen, mikä tulee uskonnollisilla julistajilla tosi helposti vastaan. Eli kun ne tulee julistamaan, ne heittää sulle sen yhden jumalatodistuksen tai jonkun argumentin. Ja kun sä debunkkaat sen, niin se ei vaikuta siihen keskusteluun oikeastaan yhtään millään tavalla, paitsi siten, että ne heittää sulle jonkun toisen jumalatodistuksen. Ja sit sun pitää ne tavallaan kaikki järjestyksessä ampua alas aina. Ja sitten vaikka sä tekisitkin tämän, niin aina tulee joku haaste. No niin, evopoika, tässäpä on sinulle joku Gödelin jumalatodistus, että vastaappa siihen 3 aikaa yöllä. Ja se asenne on täsmälleen sama kuin mikä on tuolla kriipillä miehellä. Mutta me vaan hyväksytään se uskovaisilla, koska me yhteiskunta aivopesty siihen, että tuollainen kriipikäyttäytyminen olisi tervettä ja normaalia tai jollain lailla asiaan kuuluvaa. Ja mun mielestä on aika hauskaa, että mullahan on jopa ihan myyty tämmöisenä asiallisena ja empaattisena kristillisyytenä tämmöistä Rob Rosenbladin toimittamaa tämmöistä opasta, jossa nimenomaan otetaan huomioon se, että miten julistaa Jumalan sanaa semmoisille ihmisille, jotka ovat vaikka hengellisen väkivallan uhreja ja sen takia ateisteja. Ja siinä tavallaan paistaa just se, että ihmisellä ei ole oikeasti vapaata tahtoa, vaan se vapaa tahto on sitä, että tämä julistaja osaa valita oikeat käännytysmetodit. Tämä on siis vaan suoraan sellainen strategiaopas, että tämmöisistä naruista kannattaa vetää. Ja tämä on hyvin tämmöinen mielenkiintoinen, koska, no, to be honest, ihmiset on siitä jänniä, että me tehdään meidän päätöksiä vähän tyhmillä ratkaisuilla, ja ne ei usein ole mitenkään perusteltuja tai järkeviä tai jotain muita. Ja sen takia esimerkiksi mainoskampanjat on hyvin suosittuja, ja markkinataloudessa sun on pakko mainostaa, ja tehokkaimmat mainokset eivät ole niitä, jotka kaikista tehokkaiten ja eksplisiittisimmin ja pisimmin kertovat heidän tuotteensa kaikki mahdolliset ominaisuudet ja rakenteet ja tekniset yksityiskohdat. Menestyneet on niitä, jotka osaa vedota siihen, että miksi tämä on sinulle hyödyllistä ja miten, jos sinulla ei ole tarvetta, niin tämä tarve luodaan. Ja se tavallaan kertoo siitä, että meillä on ehkä kulttuurissa tällainen yleisempi pohjavire, mutta harvassa asiassa se, ai sä sanot ei, let me change that, asenne paistaa, kun nimenomaan tämmöisissä miesasiamiehissä, jotka esittää just näitä tällaisia erinäköisiä pick-up-oppaita, jos on se täsmälleen sama henki, eli se naisen valinnan vapaus on vaan jotain, joka otetaan haltuun erinäköisillä tällaisilla kikkaviitosilla. Ja samalla tavalla, jos sinun täytyy käännyttää ateisteja, niin unohda vapaa tahto, tässä on sulla hyviä naruja, joista vetää, ja koska me tunnustamme, että uskovaiset voivat tehdä pahaa, niin me olemme humaaneja ja ystävällisiä ja empaattisia. Ja jotenkin me hyväksymme, että nyt tämmönen joku Rob Rosenblad on empaattinen ja hyvä ihminen, eikä samalla tavalla fucking creepy fuck kuin se kaveri, joka tuottaa sitä musiikkia sille tyttöystävälle, joka ei ole sen tyttöystävä, paitsi sen oman pään sisällä, ja jolla on luontevaa vetää niin kuin näitä tämmöisiä. Mutta kun ne naiset fantasioivat stalkatuksi ja raiskatuksi tulevisesta ja muusta, mikä on silleen, onko näin ja jos on, niin by anyone. Tässä on tavallaan se, että jos vaikka niin kuin raiskausfantasiat olisi yleisiä, niin tuskin ne fantasioit, että juuri toi maailman kriipein kaveri on se, joka sen tekee. Ja silti, vaikka olisikin, niin aika moni ihminen ymmärtää fantasian ja todellisuuden välisen eron. Minäkin mielelläni katson kaikkia miekkataisteluelokuvia, ja ne on tosi suuria ja sankarillisia, mutta oikeassa miekkataistelussa saattaisi silti tulla kakkahousuun. Ei voi tietää. Ja tämä asenne on jossain määrin tärkeä, kun ruvetaan miettimään sitä, että miten suhtaudutaan vaikka näihin virsilauluihin. Osahan on ollut nyt tosi katkeria siitä, että jossain paikoissa on jätetty joku enkeli taivaan laulamatta, ja näissä on usein ehdotettukin just siinä muodossa vielä, että hei, siellä ei laulettu yhtään mitään virsiä ja voitaisiin laulaa jokin mikä tahansa ja sitten mainitaan se enkeli taivaan, koska kysymys ironista kyllä ei edes ole siitä, että lauletaanko joulujuhlassa virsiä, vaan kysymys on siitä, että lauletaanko siellä enkeli taivaan, mikä tavallaan kertoo siitä joustamattomuuden asteesta, jolla tätä keskustelua käydään uskovaisten toimesta. Ja samalla jutulla kevätjuhlissa puhutaan ei vaan siitä, että lauletaanko virsilaulu, vaan sen on oltava
nimenomaan suvivirsi. Ja tämä joustamattomuus kertoo siitä, että tässä on jonkinnäköinen tämmöinen autoritäärinen dogmaattisuus taustalla. Ja monesti tätä ei pidä välttämättä edes ajatella sitä kautta, että onko se uskonnon harjoittamista, mitä se on. Vaan tämä kysymys on laajempi ihan samalla tavalla, kun meidän täytyy ymmärtää, että se autoritäärinen persoonallisuus ei ole semmoinen, että se saadaan parannettua jollain Jumalan kuolemalla. Voi kun asiat ratkeaisivatkin niin helposti. Ja tässä kokonaisuudessa esiin rupeaa nousemaan aika nopeasti se, että siellä on aika paljon ensinnäkin tämmöisiä asenteita, jotka on ihan suoraan semmoisia imperialistisia, että hähää, se on meillä siinä lipussakin se risti, että nyt meidän täytyy sen mukaan toimia, mikä on hyvin mielenkiintoinen, koska meillä on esimerkiksi tässä viime kesänä ollut erittäin voimakasta dialogia uskovaisten tyyliin siitä, miten Pride-lippua ei saa nostaa salkoihin, koska Pride-lippu ei ole kaikille, vaan vain osalle ihmisiä. Mutta sitten toisaalta nämä tilanteet hyvin helposti demonstroi, että se risti siinä Suomen lipussa nähdään nimenomaan kristillisenä, ja se jollain lailla velvoittaa ateistejakin, jolloin se Suomen lippu nimenomaan by definition ei olisi kaikille, vaan olisi primääri kansalaiset ja sitten tämmöinen sekundaari paarialuokka, jonka sallitaan olla elossa ja heidän täytyisi ymmärtää olla kiitollisia siitä, että heille ei tehdä ilmeisesti sitä, mikä on ollut perinteisesti ateistejen kohtalo kristillisissä maissa. Suomessahan on ollut pitkään paha tekokaaressa esimerkiksi kuoleman rangaistus Jumalan pilkasta ja ateismi on ollut suoraan laitonta. Me tiedetään tämä. Ja se, että meillä ei ole tällä hetkellä näin, niin se on kertonut siitä työstä, minkä ei-kristityt ovat tehneet oikeuksiensa puolesta. Kukaan ei ole sitä ilmaiseksi antanut, mutta jos vaivaa ei näe, niin hyvin helposti ne halutaan ottaa pois. Mikä näkyy tavallaan siinä, että jos me seurataan tätä amerikkalaista keskustelukulttuuria, niin siellähän on ihan siis manufakturoituja kriisejä, ja sen lisäksi siellä muutenkin sitten tulee esiin hyvin jänniä asioita. Että tämä tämmöinen ilmapiiri siellä on hyvin jännä ja Suomi niin mielellään seuraa näissä asioissa perässä. Ja se tavallaan kertoo just siitä, että jos me vaan annetaan olla, niin sitten asioita alkaa tapahtumaan. Tämä on hirveän mielenkiintoinen, koska kun me nyt kuunnellaan arvokonservatiiveja näissä kulttuurisota-asioissa, niin sieltähän tulee esiin se, että hei, no niin, nyt te ateistit pääsette kirkon ulkopuolella avioliittoon ja homotkin pääsee naimisiin, että Se sopimus oli, että no niin, nyt olette saaneet tämän yhden asian ja sitten te ette enää ikinä halua muuttaa yhtään mitään muuta politiikkaa yhdessäkään missään muussa asiassa. Mikä on silleen, kuka tämmöisen sopimuksen on jossain sanonut? Ja sitten tavallaan siis eihän se tarkoita sitä, että se vaihtoehto on se niiden arvokonservatiivien slippery slope, missä kun homot pääsee naimisiin, niin mennään naimisiin koirien kanssa. Tämä slippery slope on paskaa, mutta ei se, että sanoo, että jos slippery slope tarkoita sitä, että no niin, kun me ollaan saatu tämä yksi asia läpi, niin me lopetetaan politiikan teko, eikä haluta mitään muutoksia ikinä, yhtään mihinkään ikinä. What the fuck? Ja tavallaan, jos se asenne olisi tämmöinen, niin hei, teillä kristityillähän on se teidän uskonnon vapaus, ja te olette sen saaneet, ja teillä on kaikkia muita tämmöisiä oikeuksia. Miksi te haluatte yhtään mitään, yhtään mihinkään? Ja syynä on tietysti se, että ne haluaa puuttua toisten ihmisten elämään. Ja tämä on hauskaa, koska kun sä esimerkiksi puhut kristittyjen kanssa, niin se, kun sinä vaadit jonkinnäköistä alkeellisesti inhimillistä kohtelua, niin sitten siihen tulee tyypit sanomaan, että hei, tuokin, no mullekin on ihan suoraan sanottu, että tuo on suoraan vaan käskemässä, että miten saa keskustella, vaikka se keskustelun sävy on se, että sä puhut mulle, sä joko puhut mulle semmoisilla ehdolla, mitä mä hyväksyn keskustelun aiheeksi, tai sä painut vittuun. Ja se näkökulma ei ole mitään sananvapauden vastustamista ihan samalla tavalla, kuin ei ole seksuaalivapauden vastustamista se, että se tyyppi, jota se irstas pervo on stalkannut viikkokaupalla ja aina välistä käynyt huudattamassa semmoista kissan kidutusmusiikkia sille. Niin sille asetetaan jotain rajoja ja sanotaan, että hei, jos sä et lopeta tota sun stalkkaamista ja sä et tottele tätä mun pyyntöä pysyä kaukana, niin sä saat keskustella tämän sun keskustelus poliisin kanssa. Ei se, että mä vaadin itselleni jonkinnäköistä perusasiallista, suorastaan minimaalista kohteliasta kohtelua. Jos mä vaadin sitä itselleni, että minä suostun
sallimaan sulle kommentoinnin esimerkiksi mulle. Niin ei se ole mitään, miten saa keskustella. Se on hyvin spesifiä, miten sä puhut mulle. Nämä on kaksi ihan eri asiaa. Jos sä et ymmärrä tätä, tai tää pitää sulle jostain rautalangasta vääntää, niin olkaa hyvä. Me olemme suoraa siinä, että me emme puhu. Sä voit suoraan unsubscribeata, sä voit suoraan olla seuraamatta yhtään mitään, mitä mä sanon. Sä voit ihan suoraan olla koskaan yrittämättä minkäännäköistä kommunikaatioyhteyttä muuhun. Jos tämä on liikaa, bye fucking bye. Ja tää tämmönen yleinen henki tässä on laajasti semmonen, että ateistinkin täytyy joka vuosi laulaa se virsi, että hän ei voi rakentaa mielipidettään siitä, että ei, minä en halua laulaa tätä laulua. Se on silleen, okei, okay, let me change that by forcing you to sing it. Ja tämä on hirveän mielenkiintoinen, koska kun tähän joku tulee puolustamaan sitten sitä, että hei, he itsekin ottavat osaa erinäköisiin kulttuuriasioihin, jotka edustaa eri uskontoja kuin he, ja he eivät ole kokeneet sitä käännytyksenä, niin täytyy kysyä, että onko se niiden kokemus identtinen kaikkien muiden kanssa? Eli esimerkiksi onko he pakotettuja siihen kerran viikossa, kun aamun avaus on joku kirkollinen? Tai pakotetaanko heitä laulamaan niitä lauluja vai kerrotaanko niille vaan siitä kulttuurista ja sen sisällöstä? Ja tämä on hirveän mielenkiintoinen, koska kun me puhutaan uskonnollisesta käännyttämistoiminnasta, niin se ei keskity siihen, että opetetaanko koulussa kaikille kaikki mahdolliset jumalatodistukset ja niiden vasta-argumentit. Itse asiassa jos niille rupetettaisiin opetettamaan vasta-argumentteja edes niistä, minkä vasta-argumentit on yleistä yleissivistystä filosofiassa, niin joku kristitty rupeaa älähtämään siitä pakanallisuudesta. Eli käytännössä niiden näkemys on se, että jos jumalatodistuksia käsitellään filosofiassa, niin on pelkästään ne pro-jumala-argumentit ja mitään muuta puoltahan kulttuurissa ei voi olla, koska näin nämä ihmiset ajattelee. Ja ne ei halua, ne ei välitä itse asiassa siitä, että käsitelläänkö ihmisille jumalatodistuksia ollenkaan. Kysymys on just siitä, että ennen kuin mennään syömään, niin täytyy laulaa se joku uskontolaulu. Rukoilla kiitos Jeesus ruoasta, kiitos Jeesus ole aina luonamme, aamen ja niin edespäin. Se on se, minkä ne haluaa, koska tämä on rituaalikäyttäytymistä ja tällä ei ole mitään tekemistä minkäännäköisen rationaalisen päätöksenteon kanssa. Tämä on sitä, että sut sosiaalisesti sitoutetaan psykologisesti tekemään asioita niin, että sä teet tiettyjä juttuja. Tämä on siis käytännössä sitä, että jos sä käyt keskustelua tuommoisen stalkerin kanssa, joka on niin irstasperva kuin se on. Ja se irstasperva päättää, että hei, kun hän saa tehdä päätöksen vasta sitten, kun tämä toinen paitsi on pakotettu kuuntelemaan, niin on pakotettu jotenkin tekemään semmoisia asioita, jotka psykologisesti johtaa siihen, että hän valitsee juuri sen tyypin puolisokseen. Riippumatta siitä, että onko nämä keinot lainmukaisia tai ei, koska uskonnon harjoittaminen on kielletty Suomessa, joten me voidaan ottaa tämä laittomuuskysymyskin tähän mukaan. Eli käytännössä se näkemys näiden virsilaulujen kohdalla on syvempi. Samalla tavalla kuin nämä ihmiset ihmettelee, että minkä takia nämä ihmiset on niin vastahankaisia näille kristityille ja näin, niin kysymys on aina siitä, että niin kuin, miksi te ette ymmärrä teidän vastapuolta. Että tästä virsijutustakin on väännetty ainakin 20 vuotta. Minkä takia se vastapuolen mentaliteetti ja sitten perusargumentit on teille niin vieraita? Olisiko se syy se, että te ette ole oikeasti empaattisia, vaan te olette tämmöisiä Rosenblad-käännyttelijöitä, joilla koko juttu on vaan siinä, että miten saadaan valittu se sopiva angle, että ne muut saadaan vapaaehtoisesti ihan itse tekemään sen, mitä sä haluat. Onko sulla ollut ideana, että tutustutaan siihen vastapuolen ajatteluun, vai onko sulla semmoinen ajattelutapa, missä vastapuoli päinvastoin tungetaan väkisin johonkin tämmöiseen laatikkoon? Ja sit sen jälkeen ollaan ihan oikeasti niin kuin se maailman pervoin mies, joka oli sellainen, että hän ilmeisesti ajatteli, että hän on niin ihana, että ainut tapa, jolla nainen voi olla erimielinen siitä, että haluaa suhteeseen sen kanssa, on se, että joku liberaali aivopesu tai LGBTQ-valehtelu, mitkä tämä siis ihan ääneen mainitsee itse asiassa tämä kriipimies, niin että ne on niin kuin aivopessy sen naisen ja sen takia tämä aivopesu täytyy purkaa esimerkiksi just tällä stalkeroimismusiikin kuunneluttamisella. Elikkä se vastapuoli ei vaan tiedä, että se on oikeasti haluaa sen. Ja tämähän on se, mitä tulee vastaan, kun me ruvetaan puhumaan siitä Jumalan kokoisesta aukosta ja homoreligioosuksesta. Se on identtinen. Siinä on mitään eroa siinä, että jokainen
rakastaa Jumala. Jokainen tietää, ateisti, ei kukaan ole ateisti. Kaikki tietävät, että Jumala on olemassa. Ateistit vain vihaavat häntä. Tämä on täsmälleen sama ajattelutapa kuin sillä pervomiehellä, joka selittää siitä, että hei, se oikeasti haluaa, mutta se ei vaan tiedä sitä vielä. Se, let me change that. Se on se ongelma. Eli kun kritisoi tuuttavaa uskonnon harjoituttamista, niin uskovaiset sotkevat tämän joko siihen, että kun se ei ole äärijulistusta, niin sitten se ei ole mitenkään ongelmallista. Eli he eivät näe sitä, että uskonnollistaminen ja tämä tämmöinen uskonnon harjoittamisen sitouttaminen, niin se julistus tavallaan nähdään ainoaksi elementiksi, joka siinä voi olla ongelmallinen, vaikka no se vihje on siinä osallistuttamissanassa. Vika ei ole uskonnossa, vika ei ole osallistumisessa, vika on siinä siihen osallistumiseen pakotetaan. Ja oli tämä julistavaa tai ei, niin jää. Siinä annetaan valinta hyvin samaan henkeen kuin mitä antaa valinnan se, jonka mielestä on kuunneltava kappale loppuun, jotta voi asiallisesti sitten kieltäytyä, jotta voi sitten kuulla seuraavaa kappaletta, koska let us change that. Ja sitten toisaalta tämä sotketaan myös toiseen suuntaan, eli jos kielletään osallistuttaminen, niin jotenkin kiellettäisiin kaikki uskonnon harjoittaminen ja kaikki uskonnosta kertominen, mikä vaikuttaa minulle, kuten varmaan aika monelle muullekin, suunnilleen siltä, kun jos joku yliinnokas yksisuuntaisesti ihastunut kokisi, että jos hänen ei anneta stalkata ja painostaa naista suhteeseen, niin tämä sitten kieltää kaiken parisuhteen muodostamisen ja romantiikan, ja jos hän rupeaa argumentoimaan, niin hän saattaa vähän puhua jostain stalkkaamisraiskausfantasioista jossain pornossa ja muussa, mikä on tietysti asiallista, mutta samalla kun me ruvetaan miettimään, miten tämä asiallisuus voi mennä vielä pahemmaksi, niin oikeastaan se menee vaikeammaksi siinä vaiheessa, kun ne rupeaa selittämään, että hei, että minähän en raiskaa tai tapaa tätä naista, vaan minä vaan haluan keskustella hänen kanssaan ja haluan, että hän antaa aikaa, jotta hän voi tehdä sen rationaalisen päätöksen ruveta tai olla rupeamatta deittaamaan juuri minun kanssa, ja sitten tämä sitouttaminen oikeutetaan tätä kautta. Ja tavallaan tämä on se, mihin useampi menee, ja sen takia tämä kriipikaveri todella ansaitsee tämän spesiaalikriipilokeronsa, mutta samalla tämmöiset spesiaalikriipit on ehkä vähän helpompi käsitellä kuin semmoinen, kun sinä et salli, että minä pakotan sinut nyt deittaamaan minua, niin sinä kiellät kaiken romantiikan tai jotain tällaista. Ne on hankalia tavallaan, koska ihmiset kuuntelee sitä koska-sanaa ja sitten ne unohtaa, että sillä argumentilla pitäisi olla joku rakenne ja joku perustaja ja sen pitäisi kantaakin johonkin. Se kantaminen ei usein merkkaa ihmisille, kun niitä kiinnostaa, vaan se, että joku sanoo sen koska. Sitten siinä on argumentti. Mutta itse näen, että jos on oikeasti niin vaikeaa erottaa uskonnolliseen osallistuttaminen ja julistaminen ja sitten toisaalta kaikki uskonnon harjoittaminen, niin että näissä on niinku kolme termiä, jotka on ehkä limittäisiä, mutta ne on eri asioita. Niin sitten kaveri on kyllä vähän häiriintynyt. Eli ihan samalla tapaa, jos ei näe, että mitä eroa on romantiikalla tällaisella stalkeroinnilla, johon yhdistyy tuommoinen raiskausfantasioiden yleisyydestä debatointi, niin yeah, tämä tavallaan kertoo siitä, että tyypissä itsessään on jotain vikaa siinä vaiheessa. Eli uskonnon harjoittamisen, osallistuttamisen kieltäminen on uskonnon vapautta, ja jos se rajoittaa jotain tuuttaamista ja painostamista, niin se on voi voi, se on vähän niin kuin ne poliisit siinä ovella. Että joo, te alatte hyppiä rajojen yli jatkuvasti, ja te haittaatte teidän omalla toiminnalla ne muiden ihmisten vapauksia, ja ne puolustaa niitä niiden omia vapauksia ja oikeuksia erinäköisillä keinoilla, voi voi. Näkisin, että jos ei erota romantiikkaa häiriköinnistä, niin kenties ei ole sitten suositeltavaa koskaan lähteä etsimään sitä parisuhdetta, että elää sitten sinkkuna hyvin. Ja tekisi mieli sanoa, että voihan se deittaileminen silti olla laillista, enkä minä ole juridisesti estämässä tai kieltämässä tätä, mutta silti no, joo, on se kieltämättä totta, että on monta semmoista toimintaa, joka on moraalisesti ei kannatettavaa ja laillista, ja näissä minä sallin myöskin erinäköisten kriipien ihmisten toiminnat. Se on laillista, mutta samanaikaisesti se laillisuusjuttu tässä aika vakavasti kyseenalaistuu, kun seuraa vähänkin tätä keskustelua.
Eli kun lakia ei seurata ja tämän jälkeen ruvetaan selittämään sit lakien pikkumaisuudesta tai jostain raiskausfantasioiden yleisyydestä jossain tilastoissa, niin me ruvetaan menee vähän huolestuttavaan suuntaan tässä keskustelussa tavallaan. Eli jos ei ymmärrä sitä, että missä alkaa uskonnollinen laiton toiminta, niin se kertoo vähän siitä, että ihmisen ehkä kannattaisi miettiä uskonnon vapaudesta symbolisoimisen ja sen signaloinnin sijaan siihen, että miettii, mitä se uskonnon vapaus oikeasti tarkoittaa, ja katsoo rehellisesti peilin, että onko itse yksi sen pahimmista vihollisista. Ja samalla tietysti tässä näkyy se, että kokonaisuuden kannalla tässä tämä henkilö vaatii itselleen sietämistä, samalla tavalla kuin uskovaiset vaatii sitä suvaitsevaisuutta itselleen, kun taas sitten heille se uskonnon vapaus aika usein ja karkeasti tarkoittaa oikeasti vaan sitä, että heillä on oikeus olla poliittisesti epäkorrekti, eli homous on synti, johon liittyy yleensä myöskin siis muuttaminen niin, että homoavioliitto, jos se nyt ei ole juridisesti rikollista tai sairaus medikaalisesti, niin vähintään se on määritelmällisesti mahdoton olla olemassa, että homot ei pääse naimisiin, ei, me emme kriminalisoi homoseksuaalisuutta, sä et vaan pääse naimisiin, koska laki on määritelty sillä tavalla. Ja sitten kun ne ihmettelee, että mihin heihin sit suhtaudutaan tämän jälkeen hostiliteetillä, niin ne ei osaa keskustella vaan siitä, että miten riittävästi ei ole sitten opetettu ihmisille uskontoa, ja tämä tarkoittaa sitä, että ateistit pistetään osallistumaan johonkin laulurituaaliin mahdollisesti joka ikinen päivä ennen kuin mennään koulussa syömään. Mutta mä näen tämän kaiken tosiaan niin, että jos vastapuoli ei ole noin 20 vuoden uskontokeskusteludiskurssin jälkeen ymmärtänyt edes sitä, että mitä mieltä heidän vastapuolensa on, mitä nämä vastapuolaiset oikeasti vastustaa ja miksi ja mitä argumentteja heillä on ja näin edespäin, niin on turhaa vaatia keskustelua tai dialogia tai ymmärtämistä. Että jos tässä vaiheessa ei ole tiedä, että mitä se vastapuoli sanoo ja tarkoittaa, niin se rupeaa olemaan tahallista. Sä oot ignorantti tahallas, ei enää taitamattomuus ei enää riitä 20 vuoden jälkeen. Ja sitten samalla kannattaa miettiä, että jos vastapuolen reaktio on koko ajan negatiivinen ja kukaan ei näistä kristityistä tykkää ja on niin sorrettuja, niin kannattaa miettiä, että onko ne käännytysstrategiat sitten olleet niin toimivan manipulatiivisia, vai onko sitä oltu inhottavia epäfunktionaalisilla tavoilla vain tradition nimessä. Ja samalla kannattaa miettiä se, että uskonnonvapauden suoma oikeus vähemmistöjen kohtelu, että joo, miten se poliittinen epäkorrektius on kantanut hedelmäänsä. Itsekin olen siis inhottava ihminen, mutta en sen jälkeen odota, oleta, saati vaadi, että kaikki jotenkin ihmeellisesti pitäisi musta. Mun rajoitteet koskee vaan sitä, että miten mun kanssa ollaan. Ei sitä, että nyt sinun on pidettävä minusta ja kunnioitettava minun elämäntapaani jonain tällaisena kulttuurisena hyveenä niin, että sinun lapsesikin osallistuvat siihen, että nyt niin kuin velvollisuudeksi on tehtävä tämä.